Rät tuli väkki, oli jäässä, mut suli näkki. Tuli pistää tupla riimejä hauskoja, enkä myöskään tuhla piinejä taustoja, vaan pistää mä ne taustalle rullaan. Ne on kuin lihavalle pullaa, kunnon setti, eli vitu moista mässy meno fressi. Ei mitään lässy vaan riimejä pistämä peräjälkeen. Niin hyvä meno ettei enää järkeä. Monta vuotta sitten tein viimeisen biisin ja pistin mä siihen ne riimit. Et lopetan, en oo enää räppäri, mut tätä opetan. Mulla on rimejä näppäri, rimelihavii melkein ylipainoisia biisejä, ihan ei olla pokasun vaimosia. Toka sä mä riimejä kirjoitan, etkö näin mä teille ilmoita mainiosti. Voi vaan mä elän vieläkin hommani hoidan ja loistan sielläkin. Minne meen ja mistä tuun hommani teen. Ja kun mä avaan suun mulle mikkiin, niin on homma hoidettu. Näitä biisejä ennenkin ollaan soitettu. Biisejä voi tehdä monella tapaa. Artistina olen todella vapaa. Biisejä riimejä taas tulee niitä ja kaikki hopparit kuulee siitä, että yksinäisen suu aukeastaa sen alla hommaa enempää vaikeuttaa. On vaan biitit ja riimit, vittu biitit ja tiimit. En saa liksaa, en tee tätä rahasta. Ootte kuullut MCstä vähän pahasta, jolla on erilaisia tekniikoita. Jos sulle ei oo, niin muva et niin voita. Vuosi on 2024 edelleenkin, multa saat selkää, kuunnelkaa MCtä nyt selvää. Teen taas biisejä, en kyllä pelkää. Vaikka on MC keski-ikäinen, en kyllä keksi mitä en tekis paremmin kuin nää nyky MCt. Musta tuntuu, että jokainen uusi kyky pääsee liian helposti näyttää taitoja. Ja kun samalla pitäis käyttää aivoja, se vaatis skillseen taustaa tähän rimailla, mut biisi loppu pitää vähän himmalla.